Gartic Phone! Mutta tällä kertaa vähän eri moodissa. Ihan ensimmäinen asia, mitä haluan sanoa. Tervetuloa Pulla ja Eetu, Eet Speaks Eetunen. Hyvä, että olette täällä. Kiitos. Joo, tervetuloa. Kiitos. Pulla on ollut meillä aiemminkin mukana ja huolittiin sut vielä mukaan nenäpäivästriimin selkkauksen, eli Frozenin Elsan. Hyvä, se oli mun lempikuva oikeesti. Kyllä. Oikeasti se on mulla taustakuvana. Ja sitten meillä on vähän pidemmän aikaa sitten kanavalla vieraillut Eet Speaks. Silloin pelattiin vähän pubkia ja nöyrytettiin toisiamme puolia toisiin. Tähän. Oh. Oi juma, eka taas on vuotta. Se oli farssi. Pelattiinko niin, teidän jälkeen pubkia? Kyllä me pelataan noissa Real Talk-videoissa, missä me sitten puhutaan myös jotain sehän asiaa. Se on aivan dead game. Okei, okay. Ja game. Meillä onkin uusi vieras täällä Eetun tilalle. Onko se Matte siellä toimistolla? Matte Blaze! Epäironiset terveiset myös Matelle. Mutta kiva, että olet täällä myös nytten Gartikkia pelaamassa. Ja onko näin, että sä et ole pelannut tätä aiemmin? En ole pelannut aikaisemmin, ja sitten kun mä kuulin, että vielä pitäisi piirellä jotain, niin eihän sit tuu tällä hiiren kanssa varmaan yhtään mitään. Joo, ei sitä tule. Tänään pelataan vähän eri pelimuotoa. Kyllä. Kaikki piirtää samaan kuvan. Kyllä. Ja sitten katsotaan, että kuka piirsi tarkiten hahmon. Koska eikö vaan, että tänään on teemana lapsuutemme hahmot. Kyllä. Meillä kaikilla on ollut lapsuus vähän eri kohdassa ja varmaan eri hahmot on meille rakkaita, mutta kai me nyt tunnistetaan nämä kaikki. Peetu on vähän nuorempi kuin muu porukka, niin onkohan meillä jotain yhtymäkohtia? Kohta se nähdään. Onneksi äijällä on sen verran ollut, niin kuin, miten mä sanoisin, tarkat nuo piirrokset, niin sä voit kompensoida sillä. Vittuilet sä? En. Peetohan oli siis pistämässä Eet Speaksin lempihahmokseen lapsuudesta, mut sit se tuli, että idoli on tulossa pelaamaan, niin se vaihtoi. Oh. Joutui omas veturi. Oi vittu. Eiköhän me olla valmiita lähtemään, eiksiä? Joo, lähetään. Kyllä. Lähetään pettymään. No niin, lähetään. Okay. Mä en tiedä, miten tää kirjoitetaan. Okei, hyvä. Musta tuntuu, että se on vetree, nuori, vauhdikas. Tää on itseasiassa täydellinen hahmo, koska mä näin tästä eilen video. Mahtavaa. Piu. Pelaatko nyt sillä CS-sä? Täällä olisi ehkä voinut olla vähän enemmän vaatetta, mutta ei sillä nyt enää voi mitään. Tämä on ihan turhaa pitää ja hahmolle vaatteet. Joo, munkin mielestä. Tässä jää ylimääräistä aikaakin. Onneksi se on ohi, mutta siis toi vika oli... Oli... Helppo. Ja toi olisi varmaan ehkä ollut molemmista helpoin. Mutta mitä tapahtui? Se nähdään kohta. Tämä on meikäläisen tuoma prompti, eli niin kuin hahmo, eli Lara Croft Soran Tomb Raiderista. Joo, helppo. Ei, mun. Sinne vaan heikolle jäälle vaikka Eetu ensin. Ja... Oliko lähellä noi vaatteet? Mä muistelin jotenkin, että oli vihreä tagtoppia. On, tai joku turkoosi muuta. Joo, ja Aara on just löytymässä. Aara just löytymässä. Mä olin kysynyt, että miksi tuossa on tämmönen kanttarelli kasvamassa. Se oli joku pakali, mikä se löysi. Selkeä Aara. Graalin malja. Just se. Mä mietin, että olisiko tuohon pitänyt piirtää ne sen tötterö rintavarustus, mikä oli plekkari 1 grafiikoissa, mutta sit mä en osaa. Yeah. Niin. Voi olla, että joku muu piirti ne. Okei, no niin. No katsotaan. No niin. Te toitte hyvin noin aseet, että se oli aika tärkeä osa ja tuntuu, että ne on liimattu sen käsiin. Mä ite taisin unohtaa ne, mutta muistin tosiaan jotain muuta. Liimattu sen Tää on just se pleikka 1 versio. Joo, mä muistin ton paidan värin väärin, mutta toi noi ruskeat sortit on ainakin samat. No sillä ei oo niitä aseitakaan, niin sillä on selvästi vapaa päivä tässä kuvassa. Totta. Ei, oi jumala, aika hieno. Ei helvetissä. Nyt on eri liikaa, parissa on mennyt aika. Peetu, auta. Kiitos. Nätti. Yksinkertainen kaunista. En mä muista esim. Sen niinku hiukset näytti, ja muistin vaan ne kartonkirinnat, ja silloin se on 2 asetta. Niinku, joo. Kartonki. No siis semmoset taitelut. Kartio. Kartio. Sama asia. Se tulee yläasteella se geometria peetu, niin sitten vitu reilu kaveri oikeesti. Mä oon ylpeä teistä oikeesti. Mähän en siis päässyt piirtää tota, kun se oli mun promptini. Nyt tulee pullan. Niin, kiitos tästä vaan pulla. Piti tehdä tällainen niinku traumatesti, että ketkä kaikki jakaa tämän trauman. Joo. Ja katota. Oi, mitä vittu tää? Juu, tää on painaismatko. Koripallo.
pallo. Pomput. No eikö, mitä noin mustat viivata? Saumoja. Pysynköhän mä eri hahmo. Onks toi suu amerikkalainen jalkapallo? On. Tää on tämmönen sports mascot kaikkiin urheilulajeihin samaan aikaan. Tää on todellakin rottu, mutta niin morsokin, joten ihan akkurate. Ja mitä Peetu totesi, että pysynköhän se oikea hahmo? Joo, kyllä mä pilsin. Se on ihan akkurate. Yksinkertainen on kaunista ja toi kyllä itse asiassa on mun mielestä morso. On. On selkeä. Ai niin, ja sillä on muuten tommonen harmaa hapsi. Yeah. Koska mä näin tosta, siis mä näin morso eilen YouTubessa jonkun kurssin YouTube-video, missä oli morso. Mä muistin siitä. Ui! Wow. Ihan sika hyvä naama, siis tykkään. Se on hieno. Sillä oli tommoset isot silmät, mitkä vaan tuijotti. Joo, ja pelottavat hampaat. Se on ihan hirveetä. Joo, sit se on tämmönen ihme irvistys. Yep. Tiedättekö te niitä kuvia, missä niinku eläimiltä, joilla on normaalisti karvoja, on jostain syystä ajettu niinku karvat pois? Niin mun tulee mieleen, että haisuli näyttäisi täältä, jos siltä ajaisi karvat pois. Totta. Aika kirottu ajatus sekin, kuten morso ylipäänsä. Ja täältä ryski. Hui. Tää on sitä ekaista Muumilaakson tarinoista. Niin muuten on. Niin on. Voi vittu, eikö se ollut morsokin, eikö Muumipekko muuttu? Hyvin. Mä en muistanut mitään muuta kuin noin niinku ikenet ja vähän liian pienet hampaat ja sitten niinku mollosilmät. No toi nenä on muuten varmaan akkurate näistä, mitä oli. Joo. Totta se saattaa oikeesti olla ton näköinen, jep. Mä muistan vaan sen, kun se kurkistaa. Sehän oli käsinukke, niin sillä oli varmasti jonkun nyrkki siellä perseessä, että sen pitikin aina. Se piti vähän irvistää ja kurkata. Joo, toi hahmo kävi ruudussa, niin sitähän sanotaan vieläkin morsottamiseksi. Kävi 3 kertaa lyhyesti ja sitten 3 kertaa pitkästi. Okei, klipataan pois. Tää on sarjasta jotain hyvää. Lapsuuden hahmo. Äkkiä eteenpäin. Hopeanuoli, sarjasta Hopeanuoli. Yes. Voi. Se on hopeinen koira. Akkurate. Mut onks sillä jotain niinku merkkejä tai sellaisia, mitä niinku pitäis piirtää? Onks jotain arpi tai sellaisia? Joo, sen otsassa on semmoset pömpylät ja sit silloin... No, sä voit ruho näyttää. Niin, musta tuntuu, että kuvaa kertoo aina no, ennen katsotaan. No, se ei oo ihan... Pömpylät on, mutta... Ei, okay, wait. No on tommoset papaan kulmakarvat saa. Kyllä. Peetus nousi jalkoja kartonkijaloiksi. Mun täytyy sanoa, että tää on just se sarja, josta siis Turska piirsi mua piirtää sille tatskan, joten jos vielä tän videon jälkeen Turska haluut sen tatskan, niin pistä viestiä. Mä oletan muuten, että et, koska tää ei nyt ihan näyttänyt siltä, mitä mä kuvittelin. Voi jumma. Tää on cheapaa. Pömpylä. Aika hieno. Niin. Mä piirsin sillä salamaa otsaa vahingossa alussa. Mä muistin, että ei tää olekaan Harry Potter. Mitä? Siinä on mitä vittua. Eikö niin, se on hopeinen nuoli? Joo, okei. Mä muistin, että siinä on jotain semmoista jotain raitaa tai jotain. Mut sit mä ajattelin, otetaan nyt Let's Play It Safe. Se on hopeinen nuoli. Se on tosi hopeinen nuoli. Ei tää oo safe, tää on vaan kirjaimellisesti. Oi, niin sulla on se. Joo, tommoset viiruthan sillä on sit se... Niin aika loppupuolella, joo. Niin, kun sieltä tuli joku karhuraapasu arpi siihen tai jotain. Jep. No kyllä, siis tää on meikän yksi suosikkihahmoja oli Obelix, mutta en vittu ehtinyt melkein piirtää. Siinähän se on. Mä niin, toltako se näytti? No, eikö sehän yleensä piteli niitä siellä selän takana? Niin, jep. Kiitos, Eetu, kiitos. Jep, mun lempihahmo oli Obelix. Vaikka silleen mä tiedostin, että sillain, että Asterix oli se fiksu ja semmonen sankari, niin mun mielestä Obelix oli siistimpi. Se oli jotenkin hauska. Se oli semmonen lempeä jätti. Kyllä. Ja pulla. Oi. Ihan täydellistä. Noi siivet tosta hatusta, ne taisi olla sillä Asterixillä. Se taisi lennellä vähän niiden kanssa sille ilmassa paikoilla. Joo, mä mietin, että onks niin sillä. Niin muuten varmaan olikin. Melkein vähän googlaa tähän viereen, mutta se ehkä vähän syötetään. Musta on kivempi keskustella tähän halki. Mun mielestä Asterixit oli se, mutta... Joo. Se on kuitenkin sieltä maailmasta ihan loista. Joo, onko tuolla ton Super Mario hanska kädessä? Joo, se on unohtunut sillä. Mitä hyvä. Jumaa. Ja Peetu. Kyllä. Siinä on se kivikin nyt. Niin kyllä. On. Miksi sitä sanotaan suomeksi hiidenkivi? Oli se mun mielestä hiidenkivi. Yeah. Mikä vittu hiidenkivi? Oho. Mä en muistanut housujen väriä oikein. Siis tommonen sirkustelutta housu. Sirkustelutta, joo. Musta tuntuu, että tota pizzan piirtämä on niinku Obelixin norjalainen serkku. Totta. Tällä viikinkiversio on eri väriset housut. Se on semmosella norjalaisella Obelix. Voimaa löytyy ja sitten on taikapata, mihin se putosi pienenä. Just se. Niin.
Ai se vieläkin kuplii, vaikka se joi sen tyyjäksi. Mä käännän ton suun nyt mun voitoksi. Eli noihan ne viikset, ne on vaan niinku ylöspäin, kun se on tippumassa alaspäin. Niin joo. Mitäs noi kananjalat? Milla ahmagia, kuten se sanotaan suomeksi. Oi, ihana. Tää on parempi tulla ihan lopussa nää pulla- ja ruhon piirustukset oikeesti. Hirveetä nöyryytystä sen jälkeen. Ihan sikahieno siis pulla. Ja tämä on... Sama taikapata. Niin. Sama protti, mikä oli aika älytöntä, koska mä piisin tänne eka. Ja sit kun tuli Obelix, mä olisin, että vittu, tää on neroutta. Että sama protti pystyy olemaan kahdessa kuvassa. Ja sit tässä on se Nimbus, lainassa Harry Potterilta. Tää ei oo mikään Harry Potter. Mä en sanois tätä neroudeksi, mutta on tää jotain. Mitä? Siis minkä takia... Toi silinterihattu herättää nyt kyllä eniten kysymyksiä. Roope, sä oot pöllinnyt Roopelta sen Harrilta ton Harjan ja Obelixin ton padan. On kysymyksiä. Anna eteenpäin. Ui. Oi. Tässä kyllä näkee, että Ruholla on ollut iso crush. Niinpä. Ja siis tästä siis mun piti sanoa, että en mä pienenä tajunnut edes, että Milla Magian pitäisi olla semmonen ns. Kaunis hahmo, mutta kyllähän niin kuin nykyään, jos katsotte, kyllä se niin kuin silleen on tommonen niin kuin soman näköinen. Ja itse kyllä aina pidin sitä silleen sellaisena hottiksena. Mä en ehkä tajunnut pienen niin kuin hottiksen määritelmää. Mä olin vaan vähän semmonen metsien karvanen poika. En tiedä. Mennään äkkiä. Pass. Äkkiä eteenpäin. Hieno akkurate. Wow. Jep. No kun just se. Siinäkin on toi, no mikä vuori se oli. Vesuvius se oli. Joo. Ei. Oi joo. Sitten tuli. Se näyttää ihan pingulta. Joo. Sitten mennään. Kiitos ihan vitusti Peetu. Mä meinasin tuoda tän saman, mutta sit mä en tuonutkaan ja en mä tiedä. Nyt mä joudun ite piirtää tämän. Joo, kiitos, että tuli yksi helppo aihe. Eikö ole nuo kengät ihan oikeat semmoset kolmiot? Tääkin on PlayStation 1 versio siis. Kolmiot? Siis tarkoitat varmaan kartongit. Tääkin näyttää vähän haisulilta. Ehkä se pyörii tossa, se painat sitä neljöitä siis nappia. Joo. Niin, just tälleen, että pitää tulkita vähän, niin kyllä se osuu. Kiitos. Oh. Wow. Joo. Makee. Siis kyllä. Niinku... Ei mitään hittoa. Mistä sä oot saanut tommoista tollista väriä? Niin, oli sieltä alhaalta. Joo, alhaalta. Siellä on opacity slideri, niin. Kyllä. Mitä? Siis onks tässä kartikissa oikeesti opacity? On. Mä en oo viittinyt kertoa. Ei tuo unlockaus. Mä vaan kokeilin eri nappeja, niin sit se löytyy. Joo. Toihan se, miten pelattiin Crashia. Mä vaan kokeilen eri nappeja. Se tuli omenaa tai teidän tätä bärseeseen. Meikä dikkaa tästä. Tässä on tommonen niinku kettumainen ja joku pussi. Mikä se on? Pussimäyräkä se nyt on. Pussimäyrä, joku tämmönen se on. Niin. Tässä on niinku mun mielestä oikea meininki. Plus siinä on ylipäänsä tämmönen niinku cartooni meininki. Oh. Oi jumakaan. Ja kyllä. Tässä se on. Kyllä. Niin tässä on ensimmäinen, jossa toi vartalon muoto rupeaa menemään vähän sen oikeaan suuntaan, kun sillä on niinku siis tosi kopea vyötärä ja sitten levelt hartiat. Mä itekin muistin sen ihan liian myöhään. Kyllä. Siis Crash Bandicoot on Irl-ruhon muotoinen. Noniin. Ja yhtä karvan. Noniin. Oho. Ai wow, tää on kyllä. Huijumaa, tää on oikein niin. Ilmekkiä. Sillä oli jotkut tommoset kynsikkäät. Niinkä? Niin oli. No niin. Morso ja Crash Bandicoot teki lapsen. Mä yritin saada tähän se Crash Bandicootin energian silleen, kun se oli kuitenkin vähän semmonen kahja. Niin. Kyllä. Ja raakalainen hampaista päätellä. Mut joo, onko siinä eka rundi? Siinä muuten oli. Kiitos Peetu tästä vaikeesta vielä. Helposta sana. Let's go. Elhoa. Miten tää kirjoitetaan? Joku muukin on miettinyt oikein kirjoituksen. Se luuli jotenkin olevani suojassa, että enää ei tarvii nöyryttää ihtisyyttä. Nythän se vasta alkaa. Huijuma. Meikä olisi just oikein värin. Sille myrtsä suuri. Pillaus. Pieni itse kehu tähän väliin. Mulla ei ole sixpackia, mistä mä tiedän, miten piirretään sixpackia. Kissa tuli tänne auttaa. Tää on nyt kyllä paha. Ai kauheeta. Sipuli. Ja sen jälkeen tulee itse bulva. Joo, ei tää mikään skaba on, mutta ei tarvii niinku pullalle antaa musta yhtään vinkkeitä. Parasta vastaan saa kääntöä porukalla. Eli Peetulle ei anneta mitään vinkkejä eikä pyskällä. No niin, ei siinä. Mennään suoraan asiaan, niin kuin sanotaan yleensä 10 minuutin kohdalla video. Ja sit Bulbasaur Pokemonista sanoo ruholeikkaa. Ja harmi, ette päässyt itse piirtämään. Mun lempi Pokemon. Se on kyllä oi. Ihana Pokemon. Ihana on, Bulbasaur. Oi, miten? Ai niin, se oli ton värinen. Joo. Bulbasaurissa on kyllä hyvät vibe. Arvostaan. Mun mielestä mulla oli sama väri. No katsotaan, oliko. Mutta on käyttänyt opaa. Eipä ollut. Joo, siis muistatteko sen liikkeen, minkä se vetää?
heittää. Joo, vain se heittää ne jotkut. Ylpeen kuulonen jotenkin ryskä. Niin. No vittu. Oi, itkee. Oi, miten sulonen. Niin, isi piliselässä. Niin. Tää, siis te olette kaikki löytänyt kyllä sen sulosen puolen Bulbasaurista, mistä meikä rikkaa niin paljon. Okei, okei, no niin, otetaan pois nämä muut tota. Joo, skipataan sitten seuraavaan. Ei tarvii varmaan näyttää tätä viimeistä, en mä muista mikä värinen se on. I love it. Mä laitan ton puhelimen taustakuvas, kun mulla on jo se Frozenin Elsa tässä tietokoneen taustakuvassa. Joo. Oi, no joo. Alkuperäisessä Goldissa ja Silverissä, missä tuli niinku värit niille, niin sehän oli enemmän vihreä se Bulbasaur, niin kun siinä oli vähän. Niin tää on niinku lähempänä sitä pelin Bulbasauria. Kaikki nää on approved, mä oon ylpeä teistä kaikista. Ja hieno toi proppi. En tiedä keltä pöllyt on idiksen piirtää anna proppi tähän, mutta... ja pulla. Piisamirotta mun mielestä. Tää on oikea hahmo kyllä. Oi. Mitä? Peetu, tää on ihan viimeisen päälle. Oikeesti Peetu. Siis toi näytti 100% siltä. Nyt on Google ollut käytössä. Se, otitko oikeesti mallia? Toi oikeesti näyttää nyt kerro. En. Musti vaan päästä sieltä toiset viikset. Okei. Okay. Ei vittu, tää on kova. Ihan täydellinen oikein. Tää sommittelukin on niin levollinen. Se on just niin kuin herännyt sen päiväunilta ja kattoo silleen, että mitä helvettiä noin muumit taas tekee. Kyllä. Mä unohdin, että sillä on tommoset mursuviikset ja se oli harmaa. Mäki. Mä tein saakeli. No pistä ruutu. Se on haisuli vittu. Kolmas haisuli. Kolmas haisuli. Mä muistan, että se oli tommonen väsynyt ja tommonen niinku kärttysen näkönen. Se oli aina mun muisti siitä. Tää muuten taisi olla se kierros, kun mä olin kaikkein toksisimmillaan. Ja nyt niinku nähdään, että se ei kannattanut. Karma tuli tosi kova. Sonikki. Sonik. Ai niin, jonkin mä ihmettelin viime sotkin. Sonikki, istukaa kun päällä. Joo. Eikö se ollut muun mielestä, kun Sonic istuu kakun päällä? Mä muistin kans, että se istuu kakun päällä. Se on niinku ainut, mitä mä näkö. Joo! Tähän näyttää saakeli paremmalta kuin oikea elämä. Missä tää on? Missä no, tää on? Silaaksossa, vittu on pelle. Piirrän ekaan kerran maiseman ja piirrän vielä nuoleen, että huomaa, että se hahmo miettii, että jää ihailen liiaks tota niin. Ja siellä on se kakku myös, kermavaahto roiskunut. Tää on niinku 9/5, koska puuttuu kulma-aurinko, mutta muuten tosi hyvä maisema. Jep. Eikö se ollut tossa niinku sillan juurella siinä? Joo. Eikö se ole se Peikko ja Vuohet tarina, siellä on kolme muumia kävelee, että on sillä yli ja toi vittu tulee alaalta. Kyllä, ja sit Sonic istuu kakun päälle. Niin. Ja täällä on sama silta. Mikä toi? Hetkinen. Se on oikein peilikuvana muumi. Sun muumi Peikon kakun päällä on ollut teksti. Tuo on hyvä idea kyllä. Joo, siis täytyy sanoa, että meikäläinen Ali suoriutuu. Peetu, ihan vitun hieno. Oikeesti, ihan sikahyö. Joo. Miten toi on? Se on tarkin ihan selvästi tässä. Ja tässä oli tää oikein kirjoitus Michelangelo. Joo, miten se kirjoitetaan? Hienoa. Tämmösiä mä piirsin muksuna ihan sikana ja mä huomasin, että mä en oo sen jälkeen niinku uudelleen ajatellut, että miten piirretään Turtleset. Toi ilme on muuten niitten semmonen signature ilme. Niin on muuten. Mä en ollut ikinä Rootless-fani, niin mulla meni ihan ohi toi, että se huivi oli tosiaan siinä tavallaan silmien päällä. Oh, nyt odotan kyllä äijän kuvaa. Odotan kyllä äijän kuvaa kova. Pizza ihan sika cute. Oi. Ja siellä on muistettu Mikien lempiruoka. Kyllä. Pizza oli tärkeä. Yeah. Pizza power. Ilme on kyllä tyytyväinen. Ja timanttisen kuvat vatsalihakset. Joo. Ne on tämmönen diamondi, mikä sähkyy. Noniin. Tää onkin hieno. Ja nyt Eetu, mihin sä piirsit se? No. Rafaella. Mä tein sixpackin, mutta se olikin ninepacki. Oli just kysynyt, mikä mini vankila tossa sen eessä. Joo, se olikin ninepacki. Mut pizza muistettiin, se mä muistin. Kyllä, se pelastaa. Se olikin tommonen niinku... Sitten Peetu, ihan sika hyvä. Mä käytin varmaan puolet päästä siihen miettimiseen, mikä se väri oli, mä sain sen oikein. Joo, ihan sika hyvä, arvostan. Mitä noi kuulokkeet tekee sen käsissä? Te kuuntelee musaa niistä. Hei vaan. Kaikki piirti, jos ne piirti aseet, niin oikeet, eli noin nuntsakun. Kaikki muut sai tosi niin kuin hyvin tämän hahmon, paitsi se kirjoittaja itse, eli Ryskä kirjoitti Michelangelo. Ja tässä Galilei-koira. Mulla ei ollut mitään hajua, mikä... Tää on vanha. Tätä ei kyllä monet tiedä. Tässä oli itselle jäi mysteeriksi, että mikä se oli se kulkuneuvo, millä se lenteli, niin tota, tein nyt jotain ja voi olla, että se ei oikein vastaa totuutta. No katsotaan. Juu, se oli just joku tommonen pikku-ufo. Sen tyylinen, semmonen raketti. Se. Siis sillähän oli ruokakulho, millä se lensi. Siis oikeesti? Oli. Tai juomakuppi, mutta siis semmonen koiran kuppi.
Eikö tämä ole aika lähellä toi mun oma? On ensimmäinen kerta, kun Peetu ei piirrä oravaa jaksossa. Ja piirtää vaan ketun tässä jaksossa. Eikö toikin hahmo jostain muumeista? Siellä on joku ton tyylinen. Joo. Tää avaruusolio. Jos ei tunnista mikä elää, niin laitetaan sen puhumaan. No se kyllä sanoo aina jotain. Joo. Sikaajennu kuvaa ensinnäkin. Ai niin, eikö tuolla mulla kämppä ollut sille muuta? Taisi olla. Mä en nyt kyllä muista. Mä muistan vaan sen, että se hengas aina rannalla ja kaivos ja siis muuten mä en hirveästi muistakaan itsekään. Jos kun mä en muista, joo, kun kaksi hahmoa, jotka käyttää kaukoputkia. Toinen on Galilea ja toinen John Eveden. Kumman sä piirsit tässä, Ryskä? Mä en oo ihan nimittäin varma. Me ei valitettavasti saada koskaan tietää varmaa vastausta. No tässähän se on. Ui, joo, nyt on kyllä leikkaa ja muistaa täältä se näytti. Siitä oli itse asiassa ihan tietokonepelikin tehty aikoina. Oli, jep. Ootko sä pelannut sitä? Oo, en mä osannut sitä tälleen aikuisiellä enää, se oli liian vaikea. Tää oli kyllä siis sarjassa, me Jonnet ei oikeesti muista tätä. Tää on tosi vanha juttu, tää Galilea. Tää oli mun mielestä suomalaista tekoa, niin ei se kauhean suurissa suosiossa ollut. Tää respect. Jep. Ja pizza. Kipparikallehan on niinku ajaton. Jep. Et se on ihan sikavanha, mut kaikkien pitäis muistaa. Pitäis muistaa. Kyllä. Oliko se noin iso se piippu sillä? Kyllä. Joo, se on vaan perspektiivi, mutta tosiaan, eikö se pinakolada vetää? Eikö pinaattia? Same. No niin. Ai wow. Sä muistit ton tatskankin, joo. Kun mä en muistanut, että sillä on vihreät pisaamat, mutta ei muista. Eikö sillä ole mennyt tota pinaattia, mitä se tosta jostain burritosta tai mikä toi on, mitä mä olisin. On tää ehkä vähän parempi. Mä en ehtinyt piirtää tuota pinaattia. Ai mitä, eikö se sylekkää tota vihreätä tonne kuppiin? Voi vittu teidän kanssa. Vauhtiviivat, kohan vauhtiviivat. Ja sitten... Siinä on hattu. Kyllä, sä oot wow. Eetu muisti, että Obelixin housut on... Totta. Totta. Sillä on aina toinen silmän kiinni, mutta sit mä unohdin sen leuan. Mm. Totta muuten, toi on ilme. Ilme, piippu, pinaatti ja auberi. Kunnon pallot. Ja ne aina liikkuu siinä kädessä, ne vaan pompsahti esiin, kun se vedi sitä pinaattia. Kyllä kova. Ja Peetu. Peetu käyttää tätä niinku, että pistää kauas perspektiiviin hahmon, niin ei tarvii niin paljon detaljia. Vähän kun siristelee, niin kyllä sen näkee, kato. Tämä on vähän tuonne taiteilijaversio illapaidassa kipparikalle, eikö oo? Joo, sitä paita on hieno. Mä haluaisin tommosen samanlaisen. Samoin. Mäkin. Kun mä en yhtä edes muistanut, että oliko sillä paitaa tai minkä värinen se oli. Mut pinaatin muistit, vaan kun toi seteli. Niin, on pinaatti. On pinaatti. On pinaatti. Joo. Oh! Onko toi hattu? Onko toi hattu ihan sika oikea vai kuvitteleeks mä vaan? Se voi muuten olla. Se on varmasti sika oikea, tolle. Mutta nyt kun ei ole leukaa, niin tää näyttää vähän häiritseltä. Siis, joo, hei, ilman leukaa tää on tota Elmeri. Niin. Mut siis rupesin kyllä itekin kyseenalaistaa, että onko toi sittenkin Hessu Hopon hattu? Se voi olla, joo. Mutta onko niillä vähän sama? Ne on semmoista vanhaa cartoon-aikakautta ehkä. Roope Akuankasta, niin tämähän Ryskä pääs piirtää nyt kahdesti periaatteessa. Älä sanoa oikeesti, mä pisin ihan erilaisen. Ooo! Huijumaan, siinä on ihan. Meillä on rahasäiliön taustalla ja meni taas aika loppu kesken. Niinhän se nyt näyttää joltain. En tiedä, että jonkun katon mä siihen näköjään tein. Mutta miten jos tää ankaa, jolla on punainen pallo päällä? Sillä oli semmonen vähän viininpunainen. On siellä ainakin ollut punaista asua. On. Kyllä tää mun mielestä Roope Ankka on. Kyllä. On se. Ja vähän parempi design tuossa rahasäiliössä. Ei jää sade tonne katolle kuin liukuu alas. Yes, totta. Ei tarvi lumia käydä. Eikä Milla ole ehtinyt vielä hattuvarkaisiin. Sekin. Hei. Oh, onnen kolik. Vau. Hieno. Siinä on niinku tota persoonaakin. Joo. Jep. Aamulla noussut sängystä, niin vasta menossa vaatekomerolla. Ei tarvii muistaa takin väriä, jos ei vaan piirrä sille takkia. Hei, nyt on big brain move. Wow. Oi. Oli se punainen paita näköjään. Mä en oo piirtänyt näitä ankkahahmoja, sen takia tää nokka on mulle ihan päin persettä. Mulla on enemmän niinku, täällä on karvisen posket ensinnäkin. Ja sit tää jotenkin tää näyttää terävältä, vaikka mä yritin tuoda siihen tota muotoon. Mut kyllä tää on ihan selkeästi Roope, et siinä on vaan sellainen oma tulkinta. Joo, vahva twisti kyllä, myönnän sen. Sitten viimeinen virus. Onko tää nyt viimeinen? Jaha. Tähän osataan lopettaa. Proppi vaihtu. Vähän tuli cashia käteen, mut siinähän se on. Nimbus kuvissa. Siis ei oo piirtänyt. Ei vitussa. Se on, kun on tietyt templateet, niin pystyy tekemään tämmöstä. Sillä on nyt luuta sillä Milla Magialta, tai mikä tää on Harry Potter. Aivan sama. Aivan vitun sama. Tähän voisi olla meikäläisen omat tekemät NFT. Aina vähän samassa asennossa, samalla luudalla tyyppiä, eri propit vaan. Jengi maksaa ihan vitusti. Pistäkää alle kommenttia, jos olisitte valmiita ostamaan. Pystyispä jotenkin maksaa, että näitä ei tarvis kattoo. Siinä oli kaikki ja mä en pysty enää tähän.
Joo. En mä siinä oli Gartic Phone ja Party Perjantai. Kyllä. Ja todella tunnistettavia hahmoja. Aika kyllä. paljon. Tunnistettavista hahmoista puheen ollen. Kiitos todella, todella paljon Pulla ja Eetu, että kävitte piirtämässä meidän kanssamme. Tämä oli riemu. Kiitoksia. Kiitos, kiitos. Oli hauskaa kokeilla. Kyllä, kiitos. Kiitos paljon. Kiitos, oli erittäin lysti setti kyllä. Oli hauskaa myös nähdä, kuinka huono edelleen olen tässä piirtämisessä tietokoneella. Ei, ihan. En mä muista muita, mutta kyllä se haisuni näytti ainakin itseltä.